niin mulla on nyt silleen, että mulla ei ole oikeastaan niin kuin ihan hirveästi hajuu. Anna on tullut vaan valmiiseen pöytään. Ensimmäinen asetus, mitä tehdään, mitä ollaan todettu, että toimii parhaiten, niin täällä on tää waveform. Niin tää on toiminut parhaiten. Niin siitä mä nyt aloitan tän. Siinäpä nyt onkin. Jäikö se kiinni? Joo, ei kuulostanut oikealta. Joten nyt mä teen jotakin tänne. Kävi tämän mun kappaleen kanssa semmonen ihan tosi hassu juttu. Kun mä itsesin sitä, niin mä huomasin jo, että sieltä nousee paska pintaan. Eli tää on likainen täältä sisäpuolelta. Ja sit kun mä en oikein vielä hanskaa tätä hitsaamisjuttua, niin minähän en tajunnut, että oli myös kaasu loppunut kaiken kesken. Ihmettelin vaan, että kun tulee niin paskaa jälkeen. Mähän en siis ikinä halua hävitä. Niin mä kysyin Veltekiltä, että okei, mitä mä voin tehdä, että mä voisin voittaa. Niin sit tähän saa tämmösen ultimaattisen miksisäädön. Eli se on niinku AC, mut DC. Tadaa! Paitsi nyt enää jännittää, kun pitää tuo nurkka tehdä. Mä en halua mennä sinne. No niin, rupee näyttää ihan saumaa. Joo. Ei se ollut susta kiinni se. Ei ollutkaan, ei. Eikä tää varsinkaan tää nurkka, mikä lähti sulattua liikaa, niin varsinkaan ollut mun vika. Tää on... Mä en vielä ole kyllä... En oo vielä laittamassa korvetteja. Eikö?